Morjesta porukka, miten menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa Tenho TV:n pariin. Ja tänään pelataan, jatketaan edelleenkin näitä NES-pelejä, eli pelataan Double Dragon 2 The Revenge. Kerrassaan yksi loistavimmista peleistä, mitä on ikinä tehty, ja tää on edelleenkin loistava. Tää peli ei todellakaan häviä millekään Tekkenin sille kulukuosastolle, missä piti mäntätä väkiä ja kulkia eteenpäin. Ei todellakaan, siis tää on ihan omaa luokkaansa. Mennään katsomaan, kun peli kulkee. Tässä on vaihtoehtona pelata joku kaksin pelillä ja praktisee, varjori, supremee. Tässä on niinku tavallaan se kolmennot vaihtoehtoja, mutta praktisella ei pääse mun muistaakseni ihan muutama hassun kenttä. Onko kolme vai neljä kenttää, mitä pääsee sillä läpi. Varjori on periaatteessa nyt sitten se ensimmäinen vaihtoehto, se oikea pelimoodi. Sitten on Supreme Master, joka on joku ihan supermiehelle. Mutta ei mitään, lähdetään pelaamaan. Violence ruled the street of the New York City after the nuclear war. Okay. Even with the crime syndicates growing bigger every year, two young men were brave enough. Blah, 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 blah. Okay. Elikkä siis meidän pitää pelastaa nyt tää kaupunki ja vähän kaikkiannäköisiä muijia ynnä muita. Tee mitä, lähdetään mätkiin väkeä ja... Tässä on semmosia superhienoja just tommosia iskuja. Noita on vaan tasan tarkkaan toi yksi kappale. Mut siis tän kaksin pelillä tää on älyttömän hauska. Mulla nyt ei valitettavasti oo kavereita. Mulla ei oo nyt siis kaveria täällä pelaamassa mun kanssa. Ois kyllä ihan kiva vetää joskus jotain kaksin pelillä ja nauhoittaa jotakin, vaikka jotain ice hockeya tai ynnä muuta mukavaa. Okei, seuraava lähtee kyllä semmosella... Ei, hän nyt sinne kiipee. Okei, eli siis pelinappulat toimii sillä lailla, että jos naama osoittaa vasemmalle päin ja painat B:tä, niin se lyö nyrkeillä, niin kuin näin. Ja sitten taas, jos se naama osoittaa edelleenkin sinne vasemmalle ja painat A:ta, niin se tekee tällaisia ihme hevosen kaviopotkuja, jotka nyt on vähän ton näköisiä, mitä ne nyt on. Ei mitään mahdottoman siistä ja saatana muija kuule, sieltä tulee vaja. Sitten noita itemeitä pystyy pikkaamaan maasta ja niillä pystyy kans pikkusen kouluttaan, mutta sitten kun noi vastukset häviää, mikä droppaa ne, niin myöskin häviää noi itemit. Ottaas siitä kuule vähän moraa perkele. Jätkä lähtee karkuun. Toisaalta siis näähän on hyvin tehottomia noi aseet, joita mä en niitä yleensä ikinä käytä. Jotta mä menen ihan sillä peruspetterin meiningillä. Olen. No ehkä tässä voi käyttää. No ei voikka. En mä kerkiä käyttää. Sitten toisaalta se on niin älyttömän hidas käyttää noita. No joo, toi alakoukku on myöskin muuten yksi sellainen niin sanottu superisku. Jos joku haluaa tietää, miksei pelata rattipelejä, niin... Nyt on jotenkin semmonen fiilis, mulla jäi tää Nessi-pelaaminen nyt aika kovasti päälle. Mä en tiedä miksi. Mut se alkaa sitä Super Mario härdellistä ja sitten tosiaan kun mä oon pelannut NES-remixiä, niin se jäi siitä nyt... No voi vittu, tää äijä oikeesti tappaa, mutta on ensimmäinen semmonen NS-vastus. Mä voin sille mitään. Mutta siitä nyt vähän nyrkkii kuule. No niin, ensimmäinen kerta. Mun muistaakseni toi piti kolme kertaa saada mäntättyä, niin sitten se on niinku game over sen kohdalta. Eihän tää nyt mikään älyttömän vaikee on, mutta se on vain semmonen rytmikysymys. Nyt pääsee oikeaan rytmiin. Jos ei pääse oikeaan rytmiin, niin tuo äijä on oikeesti tosi hankala tappaa. Mut ei mitään, mission kakkonen at the heliport. Ja A:ta ja B:tä. Vittu ja kerrasta henki pois. Tässä onkin sitten just toi, että jos sä putoot johonkin, niin henki lähtee siinä sitten kyllä ihan niinku... Se lähtee siinä ihan saman tien. Niin tosiaan A:ta ja B:tä yhtä aikaa painamalla äijä hyppää. Ja tosiaan kaikkia reunoilta kannattaa pysyä kaukana, niinku tuonkin kaverin. Koska jos reunalta menee alas putoamaan, niin se on sitten yleensäkin siinä. Musiikkimaailma tässä pelissä on kerrassaan, se on yksi parhaimmista, mitä on tehty. Tästä kannatti muuten heti mennä alaspäin, koska tuo helikopteri, jota ampuu jotain hienoja väripalloja, paintball-palloja.
Mä en osaa enää tehdä sitä. Vittu on sinne. No niin, nyt mä sain yhden itemin käytettyä. Tää kenttä on älyttömän lyhyt. Tässä ei nyt enää oikeastaan oo paljon pelattavaa jäljellä. Elikkä tota niin, nyt vaan jatketaan tänne ja täällä tulee sitten kaksi semmoista saatanan koiramiestä, mitä pitää rökittää, mutta ne on älyttömän nopeita. Sitten seuraava kenttä onkin hieman triki, koska pitää helikopterissa kikkailla ja takuta ja sieltä saisi niinku pudota pois. Nämä kaverit ei ole todellakaan mitään helpoimpia, koska nämä vie sitten älyttömästi vielä kaikiseksi energiaa. Ui, toi polvihitti. Mä unohdin täysin, että on olemassa toi polvihitti. Okei, se oli siinä. Se meni tosi nopeasti. Wow, nice. Mun muistaakseni tää peli on joskus julkaistu niinku kolikkoversionakin, elikkä luultavasti joku ihminen on tähän syytänyt rahaa ihan miljoonia, että on päässyt tän pelin läpi. Okei. Elikkä täällä kentässä ajoittain toi ovi aukee ja rupee imasee sitten tonne pihalle päin tätä porukkaa ja silloin ei todellakaan halua olla tossa oven vieressä, kun niin pääsee käymään. Niin kun tuo jatka lentää pihalle nyt justi, ei lennäkään. Mutta nuo! Täällä tulee pari semmoista... Ei, kato! Nää kaverit on... Näitä tulee kaksi kappaletta mun muistaakseni. Ja nää on vähän semmoista tympeet. Tympeet tässä sitten. Voi, ota siitä kuule nyt vaan nyrkkiä. Mä fistaan sun naamas, saatana. Nyt lentää pihalle. Ei. No kyllä hyvin. Nää on varmaan ollut semmoset identtiset kaksoset, mitä ne on tänne löytänyt tänne helikopterin. Hyvin on samannäköiset kaverit. Nyt ovi aukea pihalle. Mene nyt! Woo! Sinne meni. Niin sanottu kolmas kenttä on nyt läpästynä ja meillä on edelleenkin... No joo, se yksi kerta kuolti, kun se putosi siitä... Oho! Se putosi siitä tosiaan alas se. Pelin loppuvastus on älyttömän vaikea. Se ei ole helppo, koska se on periaatteessa joku kopio tästä sun kaverista, millä sä pelaat. Ja... Voi vittu! Ja se ei ole oikeasti helppo. Vesi on sitten semmonen, että veteen hukkuu myöskin. Ja game overiahan pelissä ei kannata hankkia, koska game overi tietää sitä, että se on sitten siinä mun muistaakseni. Tää neljäskin kenttä on aika simppeli. Kun vain muistaa, että täällä alataso kellarissa ei todellakaan saa hypätä. Koska noihin katossa oleviin piikkeihin, niihin ei kerralla kuollut, mutta niistä menettiin aina kerralla yhden energiapallon mun muistaakseni. Ota siitä kuulen vähän nyrkkiä nyt. Okei, tämä. No ne hienot housut sillä kyllä on, ei voi niinku muuta sanoa. Mun mielestä tää peli on jo graafisesti onnistunut älyttömän hyvin ja näihin muuten kuolisit kerrasta näihin, jotka laskeutuu tosta katosta. Uhuhuhuhu! Headshot! Oi saa! Elikkä toi on toi super isku, joka on kyllä oikeesti, se on ihan mahtava. Varsinkin kun se onnistuu oikein tosi hyvin. Bam, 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 bam. Tota äijää kannattaa varoa, koska se ottaa kiinni ja heittää tohon kattoon. Mutta se nyt on aika chimppeli. Okei. Mene nyt hitto. Siin! Pam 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 pam. Thank you.
Okei, viides kenttä. Kiitos siitä. Tää viides kenttä, tässä tulee olemaan pari tosi hankalaa hyppykohtaa. Pari tosiaan tosi hankalaa hyppykohtaa, ja niinku tämä kohta esimerkiksi, jos et sä meet tästä no tikapuita pitkin alas, vaan pudottaudut, niin se on varma kuolema. Elikkä tästä pitää hypätä tonne kielekkeelle ja siitä toiselle, ja se pitää onnistua kerralla, muuten se on mennyttä kalua. Ja mun muistaakseni tää seinää pitkin, kun meni, niistä pääsi hyppäämään sellai snadisti. Näin, juuri näin, juuri näin. Kyllä! Taito on vielä hanskassa, vaikka muu jokunen vuosi, kun on tullut tätäkin peliä pelattua. En tiedä yhtään, mistä tää tuli mieleen. Siitä niin vaan. Oi, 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 oi! Jätkä on ite hittiä omasta pommistaan, sika. Oni ja siitä niin. No sitten toi... Ei vittu, se nakkas meidät alas! Ja... Tämän takia tää peli voi olla todella tympännyttävä. Ja semmonen niinku... No joo. Mitä sä teet tossa? Ja se alkaa alusta. Ei voi mitään, se alkaa alusta. No joo, mutta taas ollaan täällä. Jos mä en kauhean paljon valehtele, niin mä käytin save statea, koska mä tiesin, että tässä tulee käymään tolla lailla. En nyt tosin tiennyt sitä, että toi mulkero mut nakkaa alas, mutta tiesin, että tuun kuolemaan tässä jonkun sen kerran. Että harmi vain, että mä jätin vain yhden ukon tonne itselleni ennen kuin mä otin save statet. Siinä mielessä toi emulaattori on niin kätevä pelata just niin tämmöisissä peleissä, jotka on niin kuin, oikeastaan, no ei nyt mahdottomia, mutta älyttömän vaikeita, niin toi save stateaaminen on vaan kätevä systeemi. Vaikka se onkin huijaamista niin sanotusti. Mutta niinhän se on nykyäänkin, kun sä ostat Wii Ulle esimerkiksi näitä vanhoja Nessipelejä, sä pystyt niistä tallentamaan statein. Joten en mä nyt tiedä, että mikä niissä niin huijaamista on. Niin pahoin. No siitä kuule nyt. Nyt sitten pitää kyllä vittu katsoa, että se jätkää. Heitä meitä alas. Mutta kuule siitä. No niin, ja vähän lähti. Oho, okei. Nyt taas ollaan. Nyt on taas paikas. Vitsi. Mullahan on tää peli, mä ostin tän kaverilta tuossa joku aika sitten, niin ihan original Nest Cartridgena ja... Siis ihan mahtava. Bam, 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 bam. Joskus omistin myös, ostin 100 markalla tästä kolmososan, mut se kolmososa oli jotain ihan järkyttävää. Se on ollut yksi vaikeimmista peleistä, mitä mä oon ikinä vielä pelannut. Se on vähän... Sitten mä vaihoin sen, mä ostin sen käytettynä yhdestä kaupasta. Ja se oli niin vaikee, niin mä sain sen vaihettua. Ja vaihoin sen Mega Man 1:een. Myöskin sen samaan 100 markkaa maksoi tää Mega Man 1, mulla on se edelleenkin. Ja ei sitä kyllä niinku siis täytyy sanoa, että ei sitä ainakaan niinku peli helpottunut yhtään. Double Dragon 3:sta Mega Man 1:een, niin... Ei se kyllä niinku ainakaan helpottunut siitä, jos niinku oikein totta puhutaan. Siis sehän on mielettömän vaikee toi Mega Man 1. Kakkonen ehkä on kaikista kivin Mega Man, mitä on niinku tehty mun mielestä. Se on kiva pelata kerta toisensa jälkeen läpi. Mä nautin siitä. No niin, josko nuo riittää. Yes, on siinä. Pam pam pam. Okei, sitten mission 6, Mansion of Terror. Eli nyt ruvetaan olemaan aika lähellä loppua.
bam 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 bam. Oi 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 oi. Mutta polvihitti on kyllä, täytyy sanoa, että se on kyllä älyttömän siisti. Se on jopa siistimpi kuin se turbohitti. Ja samoin toi alakoukku on kanssa aika miehekäs. Mä en kyllä yhtään tajua, että miten se tekee se. Oho, no, noin, ainakin teki jotain. Nääkin kaksi vihreätä Zeldan näköistä tai Linkin näköistä kaveria, niin nää on aika älyttömän nopeita. Bam, bam, piti, bam, bam, bam. Ui, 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 ui. Mutta ei, siitä kaverista ei tullut vielä kissan ruokaa. Vaikka mä niin todellakin toivoin, ei sinä tappaa, mutta näillä hiton pampukepeillänsä. Miten sä väistit sen? Okei, sitten eteenpäin. Elikkä nyt tulee se yksi pahimmista. Elikkä mun tää päästä tonne ovelle näitä älyttömän pieniä tasoja pitkin, mitkä tässä vilikkuu. Joo, mun tää hieman kattoo tota patternia nois. Muuten ei tuu kyllä mitään. Okei, siis tonne. Ja sitten tonne ja ovelle. Okei. Ehkä nyt. Toivotaan. Bam, bam, bam. Ui ovelle! Wuuu! Se oli siinä! Nice! Se meni yllättävän helposti. Okei. Okay. From here on it's too dangerous! No niin, ja tervetuloa sitten tänne viimeisen kenttään, missä palaa pinna vähän toiseen tyyliin. Koska tää kenttä on niinku älyttömän vaikee. No! Otetaan nyt sakeli, jätkä se monottaminen. Esimerkiksi tässä ruumissa toi taso katoo koko ajan tosta alta. Ja tää pitäisi niinku ikään kuin saada tapettua tämä kaveri ennen sitä. Koska tosta ovesta on pakko päästä tosta oikeanpuolimmasta ovesta sisälle. Niin tää tulee olemaan hankala vaikee. Vittu! Ei. Tuolla on kyllä hyvä tatsi, ei voi muuta sanoa. Otan nyt kuule siitä vähän. Noni, mene nyt perkele jo. Ovi auki. Kiitos. Se oli kyllä oikeesti, se oli niin lähellä. Okei, nyt tää menee. Ui! Se on siellä! Wuu! Okei, sitten seuraava ruumi, mistä kans häviää toi lattia alta. Ja tässä tulee olemaan vielä veemäisemmät vastustajat. Ei hitto, nää kyllä heittelee nyt pommeja kyllä ihan huolella. No toi nyt tappaa ton, toivottavasti. Okei. Okay. Siis miten paljon näillä kavereilla on energiaa? Ei näillä kyllä ennemmin näin oo ollu. Avaa ovi, kiitos. Okei, okay, nyt ruvetaan olemaan siis todella lähellä loppua. Tää on tää viimeinen kenttä, niin tää on oikeesti aika pitkä. Nää kaverit on aika simppeleitä kuitenkin ihan pelin loppuun asti, että näis ei mitään hirveitä supermiestä vaadita näitten rökittämiseen, mutta nää on vähän ärsyttäviä. Mutta siitä kuule tikaria. Mutta pommista kuole. Ei se mitään kuole, mutta tohon se kuolee. Ei.
No niin, jotain polvihittiä ynnä muuta hyvää herkkua. Tietysti varmaan tota niin, tässä pelissä on olemassa joku tietty liikesarja, millä tehdään mikäkin liike, näppäinsarja, mutta mä kun on ollut pohjalainenahan on huono lukemaan ohjekirjoja, niin mä en niitä ohjekirjoja sitten lue. Oon koskaan lukenutkaan ja siitä syystä en varmaan sitten... Oi. Jos tuo tuli faceen, niin ai. Tässä tuli kerrassaan paljon vastustajia. Montako vielä? Vielä ainakin yksi! Okei, tästä tuli oikein boss soundikin sitten, että... Ui! Hyvä polvihitti meni huutiin. Mutta kyllä toi alakoukkukin, se on kans yksi loistava. Mut se ropelli-isku on niinku mun mielestä, se on kuitenkin, se on näyttävää. Mutta mä en tiedä, jotenkin mä saan sen Neso-ojaimella paremmin jackalla kaikkia nappuloita paineltuna niin tehtyä. Se oli siinä! Wow! Bra-bam! Elikkä sitten... mun muistaakseni suoraan loppuun. Kyllä. Elikkä viimeisessä kentässä ollaan... Vaikka mä sanoin äskenkin, että äsken oli viimeinen kenttä, mutta mä en muistanut, että tässä on vielä tää viimeinen kenttä. Ja tää tulee olemaan älyttömän paha. Luultavasti menee hermot, mä kuolen 1000 kertaa. Itku tulee, vitutus tulee, ynnä muuta. Ui! Mistä toi jatka putos? Taivaaltahan näitä yleensä näissä Nessipeleissä putoaa näitä vihollisia. Mikä on sun mielestä vaikein Nespeli, mitä oot ikinä pelannut? Mikä on ollut hankalin? Mulla itellä on ehkä Total Recall. Total Recall on ehkä yksi hankalimmista NES-peleistä, mitä mä oon ikinä pelannut. Mä sain sen joskus joululahjaksi ja mä oon niin toivonut miljoona kertaa, että kun mä en olisi ikinä saanut sitä joululahjaksi. Se oli oikein joulun pilaaja se peli, koska sitä piti vain yrittää ja yrittää, se on ihan mieletön. Ota siitä koukusta kuule vähän. Toimisikaan tohonkin koukut? Toimii. Miksei toimisi? Takais siihen toimii. Ahan, tää tuli toinenkin. Niin pistä tosiaan se kommenttikenttä sinne alas, jotta mikä on sun vihatuin lempi, eikö vihatuin NES-peli, sekä sitten pistä, että mikä on sun lempipeli. Okei, eli nyt alkaa vimppa boss fightti. Eli tässä tuli nää... Mä en tiedä, onks nää nyt mitään susi-ihmisiä. No ainakin ne menee niin pirun lujaa ja ne menee välillä nelinkontiin ja joka kontiin ja neliveto päällä ja takaveto päällä ja etuveto päällä ja... Sillä lailla ne ehkä... Siis oikeesti nää jätkät tappaa mut. Kyllä, henki lähti. Nää on pahoja. Mä pidin nyt vihreitä äijiä pahempana. Mut ei ne ollutkaan näin pahoja. Ohoi! Ohoi joo! Nyt oli lähellä. Taas kuuluu se hyvä... Nyt! Viimeinen boss fight! Okei. Kuole sika. Sun on kuoltava. Vittu mä niin niittaan tän. Tää ei voi mulle mitään tää jättää. Anna tulla kuule pizzanaama sieltä. Nyt on ehkä ihan... Wow, sampu tulipallo. Okei, siis mä muistin väärin, että tää kopioi iskut. Tää ei kopioinutkaan iskuja. Vaikka mä ehkä salaa vähän toivoin niin. Mutta sitten mä tajusin, että kun... Mä en pystykään ampua tulipalloja. Se oli siinä! Double Dragon 2 The Revenge! Well done, Double Dragon! Very few, bla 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 bla. Ja se olikin... Kun voi olla muuten oikeesti loppuscreenin noin nopee. Mä en painanut mitään. Mut ei mitään, hei, se oli siinä ja perjantaina jatketaan Super Mario Worldin parissa mun muistaakseni. Jos mä oikein muistan, onhan siinä tietysti Nessillä vielä tää Super Mario Lost Levels, mutta mun mielestä se on sen verran outo, että me jätetään se, me skipataan se.
Mut ei mitään, Teno kiittää kuittaa. Toivottavasti pidit videosta. Jos pidit, niin jätä peukut ja tilau sinne muuta. Lisää Nessi-pelejä tulee taatusti. Mulla on jotenkin kauhean Nessi-drive nyt päällä. Ei mitään, kun morjesta kaikille ja hyvät jatkot.